niin. Päätin, että mä en anna sen niinku häiritä mua. Se oli vähän niinku silleen aluksi vähän vitutti. Mä olin silleen, että miten voi olla mahdollista, mutta niinku ihmiset tekee mitä ne tekee, ei niitä voi estää. Niin sit se on vähän silleen, että jos joku tulee vaikka... Niinpä. Jos joku tulee vaikka niinku kehumaan, niin siitä ei kannata olla liian silleen, kiitos. Koska sit jos joku tulee vittuilee sulle, niin sit sä oot niinku vähän niinku pahemmin silleen niinku masennut siitä. Eli kannattaa vähän niinku balansoida jotenkin silleen, en mä tiedä. Se oli joku tippi, minkä mä sain joltain toiselta striimaajalta. Okei, Dingo Deal on speed-hahmo. Eli tää kääntyy vähän huonommin, mut mä oon pelannut tällä nyt enemmän, niin mulla on kontrollit enemmän niinku hallinnassa tällä hahmolla. Joo, modit voi vittuilla, se on eri asia. Mut silleen niinku ensimmäinen asia, mitä kirjoittaa chattiin, kun tulee niin jotakin paskaa, niin se on vähän silleen, että mitä helvettiä, että onks niinku joululomat niin tylsiä? Et äijät vaan menee niinku striimistä striimiin ja varmaan pistää joka chattiin samanlaista juttua. Oh shit. Mä en nyt anna ton häiritä, koska mä oon just semmonen speedrunaja, että mä resettaan 75 kertaa eikä saa koskaan mitään speedrunia aikaiseksi. Mut joo. Onhan ne silleen. Mites sulla on Lassin lomat mennyt? Onko ollut loma mistään kotosi? Itse asiassa mä laitoin sen tagin vasta sen jälkeen. Mä pistin noi furruja ja noi kaikki mahdolliset ADHD ja kaikki tommoset niin ihan vaan sen takia, että niinku ei tuo mitään sekaannuksia. Teikö, jos joku tulee vittuille, niin se niinku se on niinku tägeissä. Et sit se on vaan niinku vielä hauskempaa, jos joku tulee niinku silleen vittuilemaan. Tässä pitää rämpyttää aina 3. Se skippaa kutskenen. Tiistaina tulee palkka, eli opintotuki ja opintolaina, niin Metsi ostaa toisen näytön. Sitten mä mietin, että olisi ihan vitun siistiä, jos olisi joku Elgato Gaming Capturen tai joku semmoisen, että voisi niinku Xboxilla ottaa Capture. Ehkä meidän pitäisi vittu pelaa onlinessa tai sitten täällä Haloa ja striimata sitä. Se olisi vittu eepistä. Jep, Halo. Ai. Tää on aivan naurettava alku, mutta niin sulle ei oo mikkiä, okei. Hankitaan sulle mikki. Tässä pitää... Ei, froggailu ei onnistunut. Siis silloin kun niin tehdään semmoista takua tässä, että hypitään niinku koko aika, niin sitä kutsutaan froggaamiseksi. Jussi ja maksat. Eikö sulle tuu opintolainoja? Okei, joo.
ehkä ihan hyvä, vaan mulla on sitä jo ihan kohta 20 tonnia. Saanut sitä jonkin aikaa. Varmaan nyt 3 vuotta. Ei vittu, ei saanut boostia. Niin ei oo kyllä mitään hätää opintolainen kanssa. Kellään oikeastaan. Se ei kuse elämä. Tosta vumppahedelmä. Tosta kun sais toho vumppa. Yes. Hui, meinas käydä lähellä. Nyt tulee liekkejä, ei tullutkaan. Kerkäsin. Vittu, että valokuvauksella on kyllä vaan varmaan vaikea tehdä uraa. Straight up facts, vittu. Mä oikeesti siis säästin aikaa tossa, vaikka mulla meni toi Crash Cove ja Roostoops aivan paskasti. Congratulations! You win a trophy! You can get a hang time turbo. Hang time turbo. Ai tää. Pelasitko Crash Team Racingia lapsena? Joo, mäkin pelasin. Oli ihan... Mun mielestä kaikissa Crash-peleissä, joo PS1. Kaikissa Crash-peleissä on niin se elementti, että jos ei voita, niin tulee rage. Ja meitsi aina pienenä rages ihan viitusti. mä oon kyllä nykyäänkin rakennut tälle pelille, niin kun tapahtuu jotain tollasta. Mutta niin mä aion nyt välttää sitä. Voin kuvitella monella speedrunaajalla ainakin. Jep, siis ohjaa vittu lentää ja... No niin. Monella speedrunaajalla ainakin niin varmaan... niin... Menee tunteisiin, jos pelaa jotain peliä ja... On niinku saamassa sitä vitu hyvää aikaa. Ja sit kun se kusee johonkin semmoseen juttuun, niin speedrunaajilla menee tunteisiin. Oon nähnyt vitun monta kertaa, kun ihmiset paiskoo tavaroita striimissä ja jossain tolleen.
Mä en kyllä raivoi striimissä. Jep, just joku vittu pikkupikseli, johonka jää jumiin ainakin tämmöisessä pelissä. Joo, 3 sekkaa, let's go. Seuraavaksi Ripperoo. Jep, Gold Split. Sweet. Missä kohtaa San Andreasta muka tapahtuu tolleen? Oho, otin TNTstä. Unlucky. Unskilled. Tosta kun kerää bumpa. No niin, mennään vitu hitaasti. Okei, joo. Senkin pelin speedrunit kestää jotain 8 tuntia. Joo, okei. En muista milloin viimeksi olisin pelannut sen loppuun. Vittu muistan kun pelattiin sitä Definitive Editionia, niin kyllä meni aina järki siihen. Se on ihan sairaan ei niinku... Se ei mihinkään nykystandardeille niinku sovi peliksi se Definitive Edition. Ilmeisesti jos pitäisi joku olla niinku niistä 3 pelistä, mitkä olisi jollain tavalla hyviä, niin vissiin Vice Cityä pelattiin kaikista eniten, mutta miten vitussa sekään olisi yhtä hyvä kuin se alkuperäinen? Ei mitenkään. Okei, päästiin Hub 1 läpi. Congratulations on opening. Kiitos. Oho. Tiger Temple. Mulla on nyt siis tämmönen yksi strategia, mitä mä käytän tuossa Papupyramidissa ja myös tuossa Papupapun bossitaistelussa, kun siinä tulee Papupyramidi uudestaan, niin tästä voisi tulla personal best, jos mä vaan en kuse sitä niinku kohtaa siinä. Ja se tulee tässä ihan kohta. Se tulee tän hubin aikana. Ui jes, toi on hyvä. Koska kun mä saadaan toi, mä voin heittää sen tohon noin, mä saan auki. Nurmikon läpi vaan. Ja mä sain uudestaan ton maljon, joka on ihan sairaan hyvä. Tässä varmaan säästetään aikaa tässä kentässä paljonkin. Taas, ai että.
Nyt on hyvä RNG. Joskus on silleen, että tulee pelkkiä TNTtä ja sitten tota shortcutia ei saa ammuttua, koska TNT hyppää vaan sun taakse. Oho. No niin, we got torched. Tullakin piikkeen. I got shat on. No niin, 13 sekkaa, ihan vitu hyvin. Koko pärk. Jep, taas gold. Onkohan gold split niinku, että on vetänyt parhaimman ajan kuin mitä koskaan voi. Ei mitään haju. Itse kun toi mun S aina vinkuu. Tässä on tämmönen pikku shortcutti, jonka voi ottaa. Muuta ei tunnu olevan koko parkissa. Patsi tommonen. Oho. Olis nyt täydet vumpattua sitä. Oho. Mitä mä lähden pelaamaan tälleen? Kuusitoista sekkaa, jumalauta. Niin paljon goldia. Congratulations! You win a trophy. To get a turbo boost. Mikä oli seuraava kenttä? Tuonne vasuri. Onks tää Papus Pyramid? Joo, oh. Noniin. Nyt saa nää onnistuuko. Meneekö kaikki nämä ajat ihan perseelleen? Mä en oo koskaan onnistunut tässä 3 kertaa putkeen. Tarkoittain 3 läppinä. Jokaisella läpillä onnistuu. Ei oo tapahtunut koskaan. Paitsi time trialissa, mutta se on erikseen. Hypnosark sai justiinsa 2 päivää sitten ton VR. Vai oliko se eilen? En mä muista. Mitä sitä lähtee? Woo! Oli vitun kuumottavaa. Okei! Juu. Mä voin tehdä tälleen, onneksi backuppi. Vittu, että kuumottaa.
Joo, just näin, just näin. No. No silti säästetään aikaa Personal Bestissä. Jep. Mä vedän vaan safeisti ja hyppään tuolta. Se on hyvä olla silleen, että älä kuumottele, mutta se kuumottaa silti. Kun se on toi vähän vaikea, siis se, ei sinne muu kuumota. No tuo ei ollut edes gold. Tuo kenttä tulee uudestaan. You win a trophy. To get around a tight turn. Mulla on ollut kerran silleen, että mulla on ollut personal best aika niin että mä oisin voittanut sen, mutta sitten tuolla Dragon Minesin kohdalla mä niinku menin maalista, mutta se ei hyväksynyt sitä niinku läppiä. Se oli ihan vitun perseestä. Tämmösiä pikku jotakin bugeja vaan on tässä. Mut joo, se oli kyllä vitu Papu Pyramidissa Engine tai joku vaan tuli vittu tönäsee mut pois sieltä kun mä yritin sitä glitchiä. Okei, mä pidän tosta TNTstä kiinni ihan vaan siltä varalta, jos joku heittää mun ton raketin. More checkpoint system. Ja näin. Onneksi ei törmätty seinään. Se on oikeastaan pahin tässä. Ei edes ole niin paha, jos törmää johonkin tommoseen esteeseen. Ai niin sit toinen kenttä, mikä on vaikea, on Blizzard Bluffi. Se on ihan vitun vaikea. Niinku tolleen mä törmäsin seinään ja nyt mä missaan kaikki ajat, koska mä en saa tosta mä missaan paljon aikaa, koska mä en saanut turboa tossa hiekalla. Oi. Paremminkin vois mennä. Joo, nyt ajetaan hyvin. Joo. Oho, gold. Sitten vaan papuun. Papu much tired of watching puny slugs race so slow. Papu want in action to lay boom down big and prove Papu is world's best. Tuo miten sen tissit vaan heiluu. So fast, you munch drags. Jep. Tää on se kuumottavinta paskaa koskaan on tää vitu kenttä. Papu Pyramid uudestaan. Hah. Nyt ei kuumota niin paljon, kun mä osuin papuun ton. Tossa jos saa nopeutta, joka on hyvin vaikeeta, niin kannattaa mennä nurmikon. Oh! Tähän se kaikki vittu. Ohjaan todellakin lentää seinään.
Ei oo vielä menetetty. Ei lähellekään. Yes! Tässä oli niin paljon kuseemisia, eli on paljon niinku improvattavaa, mutta niin. Papu not himself today. Maybe Papu not eating a big breakfast. You are so small. Need to help. Oxide much bigger problem for you. Him not as big, but him much more grumpy. Maybe Babu didn't have a big enough breakfast. Mä oon vinossa nyt. Rip kaikki sekunnit. Kulti heräs. Ehkä. Ei herännytkään. Meni takas nukkuu. Okei, tää kenttä on melkoinen. Eli tässä on tää pikku shortcutti. Jota mä en edes tiedä vedänkö mä nytten. En vitussa vedä. Joo, tossakin ois shortcutti, mut mä en vedä sitä. Mä vaan... Nice. Morjesta koko. Okei, elikkä tälleen. Yes! Sit vaan uudestaan. Yes! Boom! Boom! Toi oli ihan vitun ansaittu gold. Hetkinen. Rip, rip. Rip ihan vitusti. Okei, tää kenttä, ei vittu tää kenttä. Tää kenttä on ihan himo vaikee. Himo vaikee kenttä vitsi, himo. Okei. Mene! Yeah! Toi on vörtti.
Toi on vitun vörtti. Tää ei oo vörtti. Mä en nyt tiedä, oliks tää sitten vörtti. Niin tässä kohtaa mä menin maaliin, sitten se kierros ei laskenut. Ja sit mä olin vaan silleen, että mitä vittua. Mä pelasin sen kentän loppuun ja mä tulin yli 8. Mä olin vaan silleen, no jeko. Mä tällä kertaa täältä. Tuleekohan kaartista turpaa? Oh my god! No. Edelleen minuutti 13. Se on aika paljon lol. Okei, Polar Passissa ei oo mitään erityistä. Polar Passissa vaan ainoastaan siinä olisi semmonen skippi, mut se on ihan vitun vaikea. Mä en oo koskaan saanut sitä. Sä käytännössä skippaat niinku se on semmonen tämmönen juttu, joka menee tälleen. Ja sä menet sen vaan silleen. Mut tän kentän estetiikat on parhaat, tässä on hyvät saturaatiot. Mä vaan pelaan tän normaalisti. Ei mitään skippejä eikä mitään. Se skippi jos tossa hypätäis oikealle. Tuo kaiteen ylitä siitä semmonen... Mä en tiedä miskä sitä kutsuis sitä hyppyä, mut vitullinen hyppy vaan tänne näin, missä mä nyt oon. En tiedä olis tossa Nitros järkeä. Pelasin sen Crash 2 läpi, mut se oli eni prosentti. Crash. Noissa Crasheissa menee enemmän tunteisiin kuin Team Racingissä. Jos pelaa Crash Team Racingia kasuaalisti, niin se on oikeastaan aika helppo peli. Tai ainakin silleen mulle, mutta... Toivottavasti me ei mennä alle minuutin ihan oikeesti. Mun oma nitro. Bro! Mä menen niin vitun nopeasti tän kuin mahdollista.
Okei, Polar Pass ei oikein mennyt miten suunnittelin. Mä luulin, että olisi niinku yksinkertaista, mutta mähän kusin ihan pituusti tässä. No. Se on kiva, että tulee tämmöisiä aikoja sinänsä silti, missä on paljon kuseemisia, koska sit jos mä nyt saan tän loppuun vedettyä, niin on niinku paljon parannettavaa sit näissä. Kyllä. Tiny Arena. Tää kenttä on vaikee. Senni rakastaa tätä kenttää. Tiny Arena. Nyt se heräs. Kiva Lassi, että oot katsomassa. Ja kiitti. Jep, eiks vittu ookin ihan samanlainen? Tai siis jos me nyt puhutaan samasta kentästä, mä muistelin, että Mario Kartissa on tän näköinen kenttä. Fuck, mä voisin mennä tän niin paljon nopeammin. Mennäs pumpat tosta. Tärkeintä, että ei osu seiniin ja mutaa. Mulla olisi nitro, mut vittu, mä en aio tehdä sitä vittu juttua, mitä Hypnosark tekee. Joo. Mä muistan, mä tiedän mistä sä puhut. Se on jotenkin ihan saman näköinen stadium vielä niinku tääkin, Tiny Arena. No oikeastaan tämähän siis Crash Team Racing on kopio Mario Kartista. Se on niinku se PlayStation-portti. Ei se mikään portti ole ihan oma pelinsä, mutta... Siis tää mikä Sonyn ratkaisu näille ajopeleille. Mario Kart on parempi. Mä haluaisin pelata niitä silleen vähän enemmän, mutta niin... Come on, what is this, man? Joo. Yksi oli eeppinen toi, mitä toi... Mä näin Hypnosarkin pelaava, oli toi... Diddy Kong Racing. Se oli ihan vitu bangeri musat. Niinku Nintendo-biiseissä on... Nintendo-peleissä on paljon paremmat musat kuin missään pelissä. Mä en vaan osaa mennä nopeasti tässä kentässä. Mä yritän. Jep. Missä Xbox-peleissä? Jos me verrataan... No siis, jos verrataan nyt vaikka Crash Bandicootin musiikkeja ja sit Nintendo-platform-pelejen musiikkia, niin niissä esimerkiksi Nintendo voittaa. Mut jos me puhutaan vaikka Xbox-peleistä, niin kuin esimerkiksi Halossahan on ihan tosi hyvät musat. Niin Fable. Gotham City Racing, enpä muuten oo pelannut sitä. On kyllä kuullut siitä. Gold. Mut... Niin, kyllä. So, you've beaten
racers on these tracks. Well, now you'll see why I'm the Commodore Joe on niin vitun pimpo oikeesti. circuit. I'll earn the right to face Pimpin. Liskoja. into dust. Oho. Let's race. Let's race. Niin nyt on Dragon Mines uudestaan. Mä menen edelleen suosiolta täältä. Suosiolla. Ja mä sain ton boostia kyllä aikaa. Mä itse asiassa sain sen niin Original Xboxin itelle, mutta ei oo vielä tullut hankittua Haloa. Siihen pitäis hankkia Halo 1 ja 2, mutta siis 2, vittu kun ne menut on niin legendaariset noissa OG-haloissa. Ihan pelkästään menut. Mut sit ne pelaakin eri tavalla. Kyllä ne on, joo. Niin kyllä, noikin on hyviä. Mä tykkään, että se... Mä oon kuullut kyllä muidenkin sanovat, että Halo Reach olisi niinku paras Halo, mitä koskaan on tehty. Mun mielestä taas 3 on vielä parempi. Ehkä se on jotenkin yksinkertaisempi mulle. On simple man. Joo, näitä goldi-aikoja nyt satelee, kun on tullut vähän harjoiteltua. You're not so slow after Niin se... all. Surprised me you did. Here's a key for the win. Still, I think I got a you're gold not split and a fast gold enough key. to outrace Oxide. We're going to lose our planet, and it will all be your fault. Katsotaanko. Jos mä nyt oikein muistan, niin tänne on suunta. Hetkinen, onks tää vikahubi? Taitaa olla. Let's go. Mä en muista mihinkä kannattaa mennä ensin. Oh, ei tänne. Vittu mä menin jo. Ei kun pitääks Engine Labsiin mennä? Mitä vittua mä sit sekoile? Ei tässä mitään hätää vittu. Sori. Joo, Engine Labs on ihan vitun hyvä kenttä muuten. Pitäis vaan osata noi reserven pitämistakut tässä. Eli kun menee tästä näin, niin ei hyppää. Ja sitten tässä painelee turboja. Joo, Cortex Castle on semmonen... Siis mä jotenkin sekoilin tän kanssa, mutta... Kyllähän se oli näin. Ei mun tosta ei pidä mennä. Nitrous Oxide-kenttää on tosi hyvä semmonen skippi, jonka satut näkemään. Hei, seinä! Seinä Nro 2. No onpas keskityn nyt vetämään tän mahdollisimman nopeasti.
Mut joo, Halon speedrunaaminen sovittu chadeille. Onko tässä 60 kenttää, eikö se olisi vähän paljon? Joo, ei vittu. Onhan sekin kategoria vissiin. Mä vaan tiedän, onko siinä laso speedrunissa niin paljon järkeä. Tossa jos hyppää ja tulee alas, niin menettää vauhtia, koska se jotenkin hassut nää. Niin on se kyllä haaste, se on totta. Okei, eli jos mä muistan oikein, niin nyt hypätään alas. Nyt mä vaan hypätään alas. Mä oon skipannut tätä. Vitsi, mä painan kolmioon eikä starttia. Joo, let's go. Näinhän se olikin. Nää vikat kentät, nää on niin vitun hyviä. Senni oksentaa taas. Sillä on vähän raskauspahoinvointia. Hyvä, että sanoit kuitenkin se. Tää on jotenkin vitu AI rupes tuhoamaan. Ottakaa siitä. In before meitsi vittu oikeesti taas törmää Joo, mä en edes mene tohon. Mä en saa reservei pidettyä. Älä osu. Jes, kiitos. Joo, vähän kyseenalainen. Jes, onneksi mulla TNT. Joo, siis AI rupes tuhoa. Meitsi vähän nyt kusee koko vitun paskaa. Man. In before meikä vittu häviäätä. Ja siihen menee toi ennätys. Okei, nyt keskittymistä. Mua pelkää. Ei oo mikään parhaiten pelattu Cortex Castle. Toska vituuri. Nyt on vumpat ainakin. Päästään nopeammin. Oh my god, mä vaan törmäilen seiniin. Ei se oo unlucky. Just tuntuu, kun Crash ja Cortex pelaa mua vastaan. Kyllä. Joo, ei mitään hätää. Eiköhän me se personal besti vedetä tästä näin. Boom! Let's go! Let's go! Hot Air Skyway. Congratulations! You win a trophy. Tääkin on siis ihan vitun mahtava kenttä. Tässäkin on skippejä, mitä mä en osaa, mitä mä en tuu vetämään. Mutta tää on ihan paras kenttä.
Semmonen. Vähän vitu OP. Mut on tässä on lisää mitä mä en oo vetänyt siis. Tää on vaan kuskus. Ketään ei pidätellä. Ei kustakaan. Oho. 2 minuuttia. 11 sekkaa, vittu. Gold! Congratulations! You win a trophy. Ai niin, mä unohdin, että tulee vielä Pinstripe ja Oxide Station. Nää tulee vielä, Hot Air Skyway tulee vielä uudestaan ja sitten tää Oxide Station tulee tän jälkeen vielä uudestaan. Tai siis Pinstripen jälkeen. Eli Hot Air Skywayn jälkeen. Sitten tässä on semmonen skippi, että mennään niinku käännytään jossain kohtaa ja ruvetaan niinku hyppimään tuolta reunoilta silleen, mut mä en tee sitä, koska mä en tiedä mitä se tehdään. Koskaan yrittänyt. Se ei varmaan ole liian vaikeeta toisaalta, mutta en mä nyt. Mut tässä on tämmönen. Mä en tiedä mikä on Rule 34. Nyt joku varmaan nauraa mulle ihan vitusti. Niinku sinä.
Seinä. Gotta scratch my nose. Tuli vähän kyseenalaisesti pelattu. Kamaa, mä missaan kaiken. Okei. Wow, you call that racing? Forget about it. If you's gonna face Oxide, you's gonna have to get past me first. I'm the speed champion here, and I'm gonna save oil. Hyvä Lassi. For a sizable fee, of course. Miksi vittu se Pinstripe ajaa silleen, että sillä on Tommy Gun kädessä? Eikä se edes ammu. Todellakin mä katon Discordin kohta. Ja oliks tosta muuten... Ei vittu. Okei, mulla on raketti, jos Pinstripe mulkku koittaa tulla mun eteen. Et sä oot tosissas. Watch your back. Wrong way! Watch your back. You're mine. Ai vittu, meissä siinä bumpat. Watch your back. Jep. Say good night. Say good night. Forget about it. Ei se sanoo silleen. Forget about it jossain kohtaa. Right. Come on, bro. Okei, kiitos. Tossa on tämmönen hauska juttu. Yeah, right. Tossa on boost padi, mun varmaan pitäis mennä siitä. You're mine. Mun oma vitun paska, johonka mä jään. You're mine. Noin se pitäis tehdä aina. Ihan aina. Joo, koitin mennä tohon turpapädille, mutta ei onnistunut. Okei. Seuraavaksi Nitrous Oxide. So, you's beat me fair Gold. and square. I doubt you'll be as lucky with Oxide. Here's a key for your troubles. Oh, brother. Well, the little terror vermin has finally collected all the trophies to become world champion. What took you so long? Now we prove who the fastest driver really is. Bro, ei sinne mennyt kuin tunti.
Okei, vikakenttä. Niin onkin. Nitrous oxide. Flashlight suu. Vältetään vaan noihin nitroihin ja pommeihin osumista, joko. Ei, Froppe tulee! Ei vittu, Froppe on... Kissa tulee näytölle, me pois! Mitä vittua? Froppe, sun häntä on mun ruudulla. Missä mä vitu pelaa? Mä en edes näe chattia. Voinko me tehdä vittu aloite, että tehtäis niin... Joo, en mä edes vittu lähde sanomaan. Mä pistän YouTubeen kaikki mun personal best runit, niin mä pistän tän YouTubeen muuten. Wow, toi oli oikeastaan aika vitu pro. Let's go. Say hello to Kitty. Mennäänkö kaappiin? Sit kaappikin. Noin. Ei, mä avaan sen. Alright.